ammuin. Mitsukka, pitsukka. Niin ne sailemmin menossa. Pelvisti. Joo, tänne jo. Sai kuuluu pläntti. One enemy remaining. Spike down B. En tehnyt mitään, en nähnyt ketään. Nostin sä vaan työsit vaan ja sikään. Mä vaan menin silleen wii eteenpäin, vaikka mä en edes liikkunut. That was weird. Oi joku. Oi hän jukra. Mä en tiedä, mä en saa tehdä sitä hessu ääntä. Sama aikaa niin väärältä, sama aikaa ihan ok. Ai mä en ostanut mitään huppista. Oho. Onko mulla jäi se ghost ja se on siellä? Ampu mun turtsu. Oh, kitchen. Ai perseen reikä, sieltä tuli pyyly perseeseen. Spike down. Mä dinkkasin 78. Last player standing. Oho. Joo, sorry, mä en nostanut asetta. Mä jotenkin olin silleen, että no, mulla ei varmaan jää se ghosti. Remember, your weapon is only a tool. You can't just shoot. You have to think. Milloin vittu ne tulee tänne A:lle, kun mä oon miinottaa tätä A nyt vittu kaksi kertaa putkeen. Ei ne tuu. Turret out, placing sentry. Turret out. Turret out. Placing sentry. Alarm bot out. Placing swarm grenade. Keep your heads on. Muluk johtaa niille. Placing swarm grenade. Nyt se taitaa tulla A. Joo. Joo, kuuluu A puolelta niin. Midis 3 tai 2. Spike down mid. Placing swamp grenade. Swamp grenade out. Remove. Vittu. Se oli siellä pitkässä. One enemy remaining. 30 seconds left. Aal. Mun turretti ampuu aal. Lähti karkuun. No joo, en mä tiedä, onko siellä kehittymästä auttaa. Lähti rotateittaa, mutta ei se ehdi enää minnekin, se on midis. No miten mä en saa näistä assista? Mä en nyt vittu vieläkään tehnyt yhtään vittu mitään. Last round in the half. Last round to use our creds and abilities. Kuka sanoi saisi se mitä? Mitä sanoo tää? Aa. Mä oon ainoa, jolle ei vittu ultii, koska mä en vittu nähnyt ketään. Joku tulee tänne. Kuuluuko se vielä ääniin? Joo, mun turretti ampuu. T
Nyt ei kyllä enää kuulunut hetkeä mitään. Tää on nyt vähän hiljaista. Joo. Oh. Meillä on 30 sekkaa. Täällä näkyy. Mitä vittu, missä nää granaatit tulee? Spike minis, spike minis. Spike down mid. Oliks kitchenissä joku? Ei, ne varmat siellä saitiin. Oho, se tuli just siellä. Oli liian hitaita. Mites mä ajattelin tehdä tää hyökkäys? En mä tiiä. Ja mitä saat toi saitti haltuun? Mä voin tehdä joku sellanen haltu minne. Me toivotaan, että ne kaikki tulee yks kerralla. Mä en puukottaa tän lumiukko. Nois. Lumiukko is the dead ukko. Mennäänkö B:lle? Mä sinnekin mennä. Okei. Okay. Tää alarmbotti on vaan niin paljon huonompi kuin vittu trademark siellä. Chamberilla. Tää on tohon, jos joku tulee meidän takaa, niin... Hyvä maistuu. Mun swamp granit lensi ehkä ulos kartoilta. Got one! Enemy spotted B! Oho. Jonkun swamp grenade tappoi mut. No, joo, no mä heitin sinne, et se ei sinne tarvi mennä. I didn't know. Mistä vittu se on nyt tulossa? Mä varmaan heittisin joku toisen swarm grenadiin. Mistä se tulee? Hui! Last player standing. Jes, mä sain vihdoin tapon. Match point. Miksi et yrit heittää pommia alas? Tuhma. Jutken. Okay. Ajatteliks meidän itseni? Saa aika hyvä ottaa haltuun, se estää aika paljon rotaatio. En mä uskalla. Swarm grenade out. Placing sentry. Naista on todottanut 3 sekuntia, me ois mennyt puukottaa sen. Se oli se ulkopuolella. Okei. Saakeli. It all started with the head. Zagros. Oho, toaster! Tutsampo. No hyvä toaster. Hei tää. Hei tää. Hei puli hei! Yts. Ui tää. Mitä sä haluut rukel tähän? No pelataanko vielä yksi tuommoinen?